Lando Norris. Jopa laitan sen tuohon Maxin taakse. Kyseessä on hieman ylimielisen sorttinen yksilö tietyissä tapauksissa. Semmonen, että käytetään niinku tämmöistä termiä spoiled brat. Semmoista tietynlaista kitinää ja kunnioituksen puutetta välillä toisia kuljettajia ja niitä niinku heidän saavutuksia kohtaan. Siis viime kaudellahan niitä oli juttuja siitä, että kun Norris alkoi kitisemään jotakin, että Hamiltonilla oli ollut vuosikausia paras auto ja näin poispäin. Ja että jotenkin niin kuin hänen lausunnoistaan mun mielestä välittyi läpi se, että hän uskoi olevansa paljon parempi kuljettaja kuin mitä hänen merittinsä, mitä oli siinä kohtaa ihan 1 tai 2 voittoa tullut, niin osoittivat. Ja edelleenkään nyt, vaikka hänellä itsellään on ollut nyt vuoden, jos otetaan sieltä viime kauden keskeltä allaan, nopein auto jopa, ja ihan tällä kaudella selkeästi nopein auto, niin eihän tuo Landon taso nyt edelleenkään ole semmoista, mitä esimerkiksi pystyivät Maxi tai Hamilton niin ottamaan voittavasta kalustosta irti. Tästä syystä mä haluaisin nähdä mieluummin, että Oscari voittaisi sen.